Hyvää päivää ja terveisiä Lapista jälleen kerran. Edessä olisi suunnilleen viikon mittainen vaellus Vätsärin erämaahan. Mä oon tällä hetkellä suunnilleen 3 kilometrin päässä Sevettijärven tieltä tämmöisellä pienellä Musta-Ahvenjärvellä ja tästä matka jatkuu sitten kohti Vätsärin ylänköä syvemmälle tonne erämaahan. Tälle reissulle ei ole mitään muuta käsikirjoitusta kuin se, että mä haluan käydä Äälisjärvellä Vätsärin ylängöllä ja nämä päivät saa sitten avautua semmosiksi, kun ne haluaa avautua ilman mitään pakottamista tai suorittamista. Ja tarkoitus on viihtyä täällä hienossa erämaaluonnossa ja semmoista. Ja ei ole niin tarkkaa, että mitä ne reitit tulee olemaan ja sillä tavalla. Mitään autiotupia ei tälle reissulle todennäköisesti osu kohdalle, että ihan on ulkomajoitus seuraavan viikon ajan ja semmoista yksinkertaista perusmeininkiä, mutta maasto on todella hieno kyllä ja odotan innolla taas tonne Vätsäriin pääsyä. Katsotaan mitä tästä tulee. Tervetuloa mukaan reissuun. Olisi pitänyt olla paljon aktiivisempi koulun jumppatunneilla joskus aikanaan. Mutta ehkä mä joskus vielä saan väännettyä itteni tosta oksan yläpuolelle. En tiedä onko realistinen tavoite. Joo, eilen oli semmonen 13 tunnin ajopäivä tänne pohjoiseen ja tulin sitten ensimmäiselle järvelle tieltä vähän niin kuin erämaan reunalle, missä ei ole mitään taloja tuossa järvellä. Ja laitoin riippumaton tänne ja oli tosi hyvä päästä oikaisemaan itsensä pitkän ajomatkan päätteeksi. Ja mä lähdin ihan täyteen pimeyteen ja semmoista mä en olekaan vissiin tehnyt aikaisemmin, että niin kuin ihan pimeeseen erämaahan lähtisi yksinään niin kuin suoraan. Että se on aika erilaista sit, jos sä niin kuin näet sen hämärän ja sitten tulee pimeys, niin se hämärä tavallaan niin kuin saattelee siihen pimeyteen, mutta sitten kun lähtee suoraan täyteen sysipimeyteen, niin se on jotenkin erilaista ja oli aika jännää kyllä. Yöllä oli ihan selkeä ja kirkas tähtitaivas ja pysähdyin useampaan otteeseen katsomaan tähtiä siinä kun tallustelin tänne päin. Ja otava oli korkealla taivaalla ja kirkkaana siinä ja tuli jotenkin semmoinen kodikas ja hyvä fiilis hetkeksi siitä, että saman taivaan alla tässä niin kuin aina kulkee, vaikka olisi kaukana kotoa ja yksin pimeässä mettässä ja sillä lailla. Että se teki jotenkin semmoisen niin kuin kodikkaan fiiliksen hetkeksi siinä. Ja toisella kertaa sitten kun pysähdyin, niin joku haukka tai pöllö lensi täysin äänettömästi mun yli, että näkyi vaan semmoinen musta silhuetti pikkusen vaaleampaa taivasta vasten, kun se lensi mun yli. Ja se jotenkin tuntui semmoiselta niin kuin villiluonto olisi käynyt katsomassa, että mikä täällä kulkee ja kuka tänne on tulossa. Aika jännä. Päivä on jo aika pitkällä. Mä oon ottanut tässä tämmöistä rauhallista starttia ensimmäiseen kokonaiseen vaelluspäivään, mutta nyt on aika laittaa kimpsut ja kampsut kasaan ja lähtee eteenpäin. Mennään ainakin pari järveä eteenpäin Vainosjärvelle mahdollisesti. Joo, eli tämänhetkinen sijainti on tuossa Musta-Ahvenjärvellä tuossa. Ja sitten tänne mä tulin eilen Mönkijäuraa pitkin, joka menee tielle, joka menee vähän isommalle hiekkatielle Kirakkajärven tielle, joka menee sitten asfalttitielle täällä eli Sevettijärven tielle. Siinä oli mun eilinen saapumisreittini tänne ja nyt jatketaan sitten edelleen tuolla Mönkijäreitillä eteenpäin suota ja kivikkoa
lyhyt kuvaus Vätsäristä. No ei täällä tuota suota itse asiassa kovin paljon kyllä on, ne on tommosia pieniä länttejä siellä täällä. Täällä tulee ensin Vainoslompolo ja sitten isompi Vainosjärvi. Niin tuonne Vainosjärvelle nyt vähintäänkin mennään. Siellä on pari ilmeisesti paikallisten mökkiä tuossa järvellä. Ei se mitään haittaa. Siinä olisi tommonen mielenkiintoinen tommonen harju, mikä menee tonne niin kuin järvelle. Olisi hauska käydä katsomassa ainakin vähän matkaa. Mä luulen, että se saattaa olla niin kuin yöpaikkana liian tuulinen nyt niin kuin tällä ilmalla. Nyt on aika tuulista ollut jatkuvasti. Näin. Nyt on tavarat kyydissä ja sitten vaan liikkeelle. Täällä näin pohjoisessa ja näin syrjässä se erämainen tunne alkaa niin kuin heti kun poistuu maantieltä melkein. Että muutamia taloja totta kai aina on jossain siinä lähijärvillä kun isolta tieltä lähtee, mutta nytkin tossa Musta-Ahvenjärvellä niin ihan semmonen niin kuin erämaan meininki, erämaan tunnelma. Joku isoisän aikainen vene sinne on jäänyt rantaan, mutta sekin näyttää siltä, että ei ole kukaan käyttänyt pitkään aikaa. Aivan hiljasta, ei ketään missään. Joku nimetön pikkujärvi. Tällä alueella on niin paljon järviä, että ei ole vaan nimiä riittänyt kaikille. Oho, täällä on oikein tämmönen rakennettu baana louhikosta yli. Tuolla noiden puiden takana sitten avautuisi Vainoslompolo, mutta se on sen verran etäällä, että en lähde nyt katsomaan erikseen. Siellä kaukana siintää pikkusen Vainosjärvi. Se on tommonen oikein iso järvi. On kyllä viimeisen päälle hienoa järvimaisemaa. Tuossa on jollain paikallisella tommonen vähän uudenaikaisempi erämökki. Ja siellä komea tunturi, Vainospää.
todella matalaa vettä tässä rannassa. Tää koittaa heittää vähän pidemmälle ja uittaa kieli keskellä suuta pintaa pitkin, ettei jäisi koukut kiviin kiinni. Mä alan tässä lähestyä sitä harjua, sitä kapeata kannasta, mikä kurkottaa tonne järvelle semmosena nauhamaisena muotona. Ja mä näin siihen suuntaan näkymiä tosta, niin se taitaa olla ihan semmonen karu niin kuin puuton kirjaimellisesti soraharju, että ei taida olla mitään kovin hyviä leiripaikkoja siellä, jos se on kauttaaltaan semmoista. Tossa näkyy sitä harjun kylkeä. Se on tuommoista lähes paljasta kivikkoista soraharjua. Mut hyvä nähdä nyt vihdoin ja viimein toin. Mä oon niin monta kertaa kartasta katsellut tota. Ja kerranhan mun piti tullakin tänne viime kesänä, mutta oli sit hellekeliä ja oli jotenkin ihan rättiväsynyt olo ja semmonen, niin en mä koskaan sitten päätynyt tänne. Jos tästä jostain lähettyviltä löytyisi nyt mukava leiripaikka, niin mä voisin jäädä johonkin näille main yöksi ja sitten huomenna tehdä päiväretken sinne harjulle ennen kuin jatkan matkaa. No täällä on ainakin telttailijoille hienoa maastoa kyllä täällä harjun juuressa. Onkohan nämä Vätsärin parhaat telttapaikat? Tai parhaat ja ainoat. Tuolla on nimittäin niin kivisiä järvenrantoja ja muita, että voi olla aika hankalaa löytää semmonen sopiva makuupaikka sieltä. Niin joo, täällä on tämmönen hiekkabiitsi oikein. Tää on varmaan suosittu paikka kyllä. Tää on nyt sen verran uniikki paikka, että tähän pitää senkin takia pelkästään jo jäädä. Täällä on paljon tämmöistä kenttää. Eiköhän täältä joku riipparipaikkakin löydy. Ja noi näkymät tonne järvelle päin on kyllä kaunista. Kun on tommonen sokkelo noita luotoja ja tota mutkittelevaa harjoa tossa. Joo, haluan kyllä ehdottomasti tehdä tähän tulet tänä iltana ja katsella tonne järvelle. Jos vaikka näkyisi vähän tähtitaivasta vielä niin kuin viime yönä, niin se olisi kyllä todella... Siinä oli poro joutunut jonkun ruuaksi. No tässä olisi mun yöpaikkani. Vähän suojaisampi paikka täällä pikkusen etäämmällä rannasta. Ja jos tuuli oikein yltyy, niin tää on edes vähän suojaisampi paikka nukkua sitten. Jos tuuli oikein yltyy, niin tarppi hakkaa ja läpättää niin kovalla metelillä, että väkisinkin tunkeutuu tajuntaan se ääni ja sit alkaa heräillä siihen yöllä. Ja mä en toisaalta ole koskaan oppinut nukkumaan korvatulpat päässä, että tulee niin kuin vähän semmoinen tunne, semmoinen paineen tunne korviin niistä tulpista ja mä en tykkää siitä yhtään. Ja sitten toisaalta mua haittaa sekin, että mä en ole niin kuin tietoinen ympäristöstäni, että mä en sit kuule välttämättä mitä mun ympärillä tapahtuu ja näin. Huomaa kyllä, että on suosittu paikka, kun polttopuut on kerätty tosi tehokkaasti tuolta isojen mäntyjen alta. Kaikki oksat ja muut poltettu varmaan aikaa sitten jo. No tässä on jotain tämmöisiä
edelliseltä jääneitä voisi polttaa noin. Sitten tuossa on joku tommonen kuiva mäntyranka, niin voisi tehdä pienet tulet, mutta huomenna voisi varmaan sitten keitellä tikkukeittimellä, niin säästyy sitten toi vähäinen polttopuu täällä. Noin, nyt on majatalo valmiina yötä varten. Voisi kokeilla vielä heitellä virvelillä vähän tuosta rannasta ennen kuin ihan ilta kääntyy pimeydeksi. Tai sit en ala kalastaa, tää on nimittäin ihan tämmöistä matalaa allasta kauttaaltaan tässä isolla alueella. Myös tuolla, missä vesi nyt tällä hetkellä peilaa pohjan pois näkyvistä, mutta se on tätä ihan samaa siinäkin. En jaksa ruveta mitään tyhjää nyt heittelemään tässä tommoseen matalaan veteen. Jos ottaisi huomenna vaikka sitten harjuretkelle virvelin mukaan, niin jospa sieltä löytyisi sitten joku parempi kalapaikka. Tulee semmosia jännän ristiriitaisia tunnelmia tässä istuessa. Ensinnäkin se, että on syksy, mutta onkin kesä käytännössä. Tuulikin on ihan lämmin. Kyllä nyt hyvältä tuntuu nuotion vieressä istua, että ei täällä nyt mikään niinku helle keli ole, mutta lämpöstä on näin niinku syksyn ilmoiksi. Sitten toisaalta tää paikka, tää on ihan niinku paras hiekkarantakohde, mutta täällä ei ole ketään. Tää on täysin autio. Ihan niin kuin ihmiset olisi jotenkin kadonnut täältä tai niin kuin tulee semmoinen outo fiilis jotenkin. Nämä on mun tämmöisiä, kun ilta hämärtyy ja tajunta vähän niin kuin jotenkin muuttaa olomuotoaan, niin voi tulla erikoisia ajatuksia.
Hieno harju. Tää mutkittelee tämmöisenä nauhana yli 1,5 kilometrin matkan tonne järven selälle päin. Mutta päättyy sit sinne, eli ei johda mihinkään varsinaisesti. Tää on tämmönen hyvin paljas ja karu soraharju tai tämmöstä kivikkoa pikemminkin vissiin. Joo, mulla olisi ihan perus tommonen kahvi, puuro, kananmuna aamiainen. Se on mun aika semmonen vakiintunut juttu niinku pidemmillä vaelluksilla, että mulla on 6 kananmunaa yleensä niinku mukana, semmonen paketti, ja sit syön 1 per aamu. Sit jos se reissu niinku menee pidemmäksi kuin viikko, niin sitten ei oo kananmuneita. En mä enempää kuin 6 oo kyllä kantanut. Onkohan mulla yhdellä reissulla ollut 10 kananmunaa joskus mukana, mutta se oli kyllä jo vähän liioittelua. Sitten mulla on noita tommosia annospuuroja, tommosia pikapuuroja, niin mä laitan 2 pussia aina niin kuin yhteen. Siitä tulee aika paljon, mutta sitten toisaalta se 1 pussi on niin kuin tosi vähän, että se on kumminkin semmoista höttöhiilaria sillä lailla, että ei ole rasvaa juuri lainkaan ja näin, että tulee nälkä sitten nopeasti heti sen jälkeen, jos se on kauhean pieni annos ja näin. Siltikin tuppaa tulemaan, vaikka syö niin kuin tuplana sen puuron. Mulla on sitten ihan tommosta niin kuin pussipastaa, nuudelia, tonnikalaa, niitä semmosia kissanruokapussin näköisiä tonnikalapaketteja ja karkkia, kaakaota, tommosta niin kuin eli juoksin supermarketin läpi ja kauhoin jotakin hyllystä koriin. Sen tyyppiset eväät tälle reissulle. Joo, eli eilen mä lähdin täältä Musta-Ahvenjärveltä ja toi kartan reitti, toi katkoviiva oli siinä kohtaa vielä Mönkijäuraa. Ja sitten kun se lähtee tänne Vainosjärvelle päin tulemaan, niin se jossain kohtaa muuttui sitten ihan semmoiseksi kinttupoluksi ja oli paikkapaikoin aika niin kuin heikkoakin polkun jälkeen, että se oli varmaan niin kuin hajaantunut vähän useampaan kohtaan jossain vaiheessa. Ja Vainos-Lompolo kumminkin oli matkalla, jota en nähnyt. Mutta sitten Vainosjärvi näyttäytyi hyvinkin kaukaa tuolta jo isona ja täältä edelleen reittiä pitkin tulin. Ja nyt oon pitänyt leiriä tässä kohtaa hiekkapiitseillä ja tossa on toi komea nauhamainen harju tai tommonen kannas tossa vieressä. Tavallaan harmi, että se on niin semmonen karu ja paljas semmonen, olisi ollut hieno leiriytyä johonkin tonne. Mutta joo, ei näillä
tuulilla ja näillä ilmoilla nyt ainakaan kyllä. Tuon Vainosjärven ympärihän menee polku. Siinäkin saisi hienosti muutaman päivän kulumaan, kun kävelisi vaan Vainosjärven ympäri, mutta mä pysyn nyt ainakin vielä suunnitelmassa mennä Äälisjärvelle ja lähdetään tästä sitten ihan maaston läpi kohti, missä se on se mun tuon Kärsilän Tuulijärvi. Ja siinä menee onko se Uutuan jokea sitten jo siinä kohtaa, mutta virta kumminkin. Niin tosta tuon Kärsilän Tuulijärven eteläpuolelta etin ylityspaikan joesta ja sitten edelleen täällä tulee Iso Rovijärvi. Se saattaisi olla aika todennäköinen niin kuin etappi tälle päivälle. Tai sitten sen takana onkin sitten jo Äälisjärvi. Nämä välimatkat ei ole niin kuin kartalta niin kuin suorilla linjoilla mitattuna oikein minkäänmoisia, mutta kyllä tämä maasto on niin kuin aika tämmöistä rikkonaista, että paras mennä ihan semmoisilla vaatimattomilla tavoitteilla nyt tässä, että ei pidä tehdä tästä nyt liian vaikeita itselleen tai liian hankalaa. Sitten liikkeelle. Sinne Kärsilän Tuulijärvelle on 3,3 kilometriä suoralla linjalla mitattuna. No täällä maastossa ei ole yhtäkään suoraa linjaa niin kuin missään, joten välimatka tulee olemaan varmaan vähän enemmän. Mutta kuitenkin siinä matkalla on vielä semmoinen Kalatonjärvi, mitä mä voin käyttää sitten maamerkkinä vielä siinä matkan varrella. Ja kesäkelit jatkuu. Mä oon tehnyt itse asiassa kesäreissuja pohjoiseen, mitkä on ollut huomattavasti viileämpiä kuin tämä reissu tähän saakka. Että aika moista. Ei ole vuodet veljeksiä keskenään, vai mitä se sanotaan? Mun pääsuuntani on siis kaakkoon tästä ja mä koitan pitää sen aika tarkasti nyt tässä, kun hyppelen järveltä toiselle. Se oli matala maja, yläkarmi mun navan korkeudella. Eihän se välttämättä ole ollut asuinrakennus, onhan se voinut olla joku varasto tai joku semmoinen sääsuoja. Joo, vähän sekoilin tuolla aikaisemmin, en mä mihinkään Kalatonjärvelle. Menen vaan, tässä on tämmönen nimettömien pienten lampien ketju, mitä mä voin seurata hyvin. No sieltä puiden välistä ihan pikkusen siintää Kärsilän Tuulijärvi. Matka oli erittäin mutkainen ja kivinen, mutta yksi välietappi nyt ainakin saavutettu. Pari näkkäriä voilla, meetwurstilla ja kissanruualla
Kyllä, kiitos. Siellä oli joku toinenkin yksinäinen vaeltaja tuolla vastarannalla äsken. Kun mä tulin tähän, niin mä katsoin heti, että onko ihmishahmo tuolla. Mutta sitten välimatkaa on sen verran, että mä en saanut varmuutta siihen. Ja se oli niin paikallaan, että sitten mä aloin niinku epäröimään, että ei se varmaan ole kyllä ihminen. Mutta siinä oli joku, kun oli kalassa siis. Tuolla niin totta kai se oli niinku aika paikallaan siinä. Sitten se nosti rinkaan selkään ja lähti meneen, niin ihan selvästi näki, että joku vaeltajahan siellä meni. Toi vastaranta on nyt sitten Vätsärin erämaa-aluetta. Tämä puoli ei ole. Eli se raja menee justiin tuolla niinku vastarannalla siinä. Ja tämä matka, mitä mä nyt oon kulkenut tässä, niin ei ole ollut vielä niinku Vätsäriä millään lailla, mutta kun tämä maasto on tätä samaa ja tämmöistä täysin erämaista, niin en mä oon niinku ajatellut mitenkään erikseen sitä alueelle pääsemistä niinku tavoitteena tai sillä lailla, että tätä samaa maastoa tämä niinku kumminkin on. Ja se oikea Vätsäri on sitten se Ylänköalue siellä, missä on Äälisjärvi, Lujapuolijärvi, Rovijärvi, mitä niitä on siellä, niin se on se oikea Vätsäri. Nyt astuttiin Vätsärin erämaa-alueen sisäpuolelle. Muuttuiko mikään? Ei. Tämä sinällään ihan tavallisen näköinen polku ei olekaan mikä tahansa reitti, vaan tämä on osa Ruijan reittiä, mitä pitkin ihmiset on kulkenut Jäämerelle. Kuka mistäkin syystä nälkävuosina ruoan perässä ja sitten tietysti kaiken maailman kauppiaita ja tämmöisiä virkamiehiä on kulkenut sitten asioillaan tätä reittiä pitkin, mutta tämä tiedetään jo ainakin 1600-luvulta saakka kirjallisuudesta. Aikamoinen juttu. Sinällään ihan tämmöinen tavallinen polku täällä, mutta tämä on sitten merkattu semmoisilla hienoilla kivipinoilla semmoisissa kohdissa, missä ei ole jälkeä maassa. Ja jotenkin jännä fiilis tulee, kun tulee tämmöiselle niin kuin historialliselle reitille, vaikkakin ihan tavallisen näköinen polku. Mikäs tämmönen on? Miten voi olla, ettei haise millekään? Pitäisiköhän mun viedä tää pullo kuitenkin pois täältä? Arvaiskohan tän kaataa maastoon tän sisällön, kun mä en haluaisi sitä kantaa. Onkohan se tiskiainetta? Ei ainakaan haise kyllä yhtään millekään. Joku vähän nykyaikaisempi Ruijan polun kulkija varmasti pudottanut. Mä nappasin sen nyt mukaan, niin mä tykkään kierrättää tommosia hylättyjä ja unohtuneita esineitä uusio käyttöön, niin en tiedä mitä mä laitan siihen, mutta saan jonkun pikku pullon siitä. Se on siis lasipullo, et ei mitään ihan viimeisintä rihkamaa. Huonoa suunnistusta. Mun pitäisi olla ton mäen toisella puolella tuolla jossain. Pitää etsiä vähän loivempi kohta. Tuolla voisi olla kiertää siitä sitten toiselle puolelle. Nyt on aika vaivalloista tää eteneminen. Joka askeleella melkein keikkuu joku kivi jalan alla. Pitää koko ajan miettiä, että missä se järkevin reitti voisi olla, että ei tulisi ihan kauheasti nousumetrejä, kun nämä on tosi jyrkkiä monet nämä mäet. On kyllä semmoista sokkeloa välillä, että pitää suunnistaa 20 metriä kerrallaan ja sitten taas tarkistaa suuntaa ja miettiä, että missä olisi vähiten huono reitti.
Tavataan Vätsärissä ison kiven luona. Selvä homma. Kiitti. Heippa. Ison Rovijärven rantaan on enää parisataa metriä. Sitten leiripaikan etsintä. Iso Rovijärvi, tai ainakin hyvin pieni osa siitä. Mä elättelin toivoa, että löytyisi nuotiopaikka tästä jostain lähettyviltä, mutta ei taida valitettavasti löytyä kyllä. Tälläkin järvellä on varmasti semmoisia hienoja leiripaikkoja kuin mitä oli siellä Vainosjärvellä, että missä on oltu paljon ja missä on hieno maisema ja kivikehät ja systeemit, mutta kun mä en semmoisista tiedä mitään, että on valtavan kokoinen järvi, nämä rannat on todella sokkeloisia ja vaikeakulkuisia, niin mulla ei ole nyt mitään mahdollisuutta lähteä niin kuin sillai sattumankaupalla semmoista paikkaa etsimään, niin mä leiriydyn ihan vaan tämmöiseen aika suojaisen tuntuiseen paikkaan tässä, tämmöinen ihan satunnainen paikka vaan tässä järven rannassa. Tässä on hyvät riipparipuut ja hyvä paikka mun leirille. Mä mietin tässä, että olisipa komiaa pitää täällä sapattipäivä. Vois kevyellä varustuksella vaan kuljeskella tässä näitä rantoja ja istua paikallaan hiljaa ja katella vaan ja miettiä mihin ajatukset sit sattuukin menemään ja sillä lailla. Mutta mä en oikein tiedä, sopiiko se mun aikatauluun, että mulla on kyyti siis sillä lailla, että 6. vaelluspäivän iltana pitäisi olla iskuetäisyydellä Sevettijärven tiestä ja 7. päivän aamuna sitten kyyti takas etelään. Et mä tulin yhden kaverin kanssa ja meillä on sama kuljetus. Se on toki omalla reissullaan ja mä täällä. Nyt olisi aika selkeä taivas ja näkymää pohjoiseen tästä, että jos tulee revontulia, niin varmasti huomaan ne tästä kyllä. Eilenhän oli jonkunmoisia viiruja taivaalla, mutta oli myös niin paljon pilviä, että ne pilvilautat peitti vähän väliä sitten taivasta siinä, niin ei huvittanut jäädä isommin sitten päivystämään tilanteen kehittymistä, mutta mulla on tuossa nyt vielä kahvia ja tomaattipastaa, niin mä oon tässä ainakin jonkun aikaa vielä jalkeilla, niin täytyy katsella tuota taivasta.
Huomenta päivää. Ei ole mikään ihan varhainen aamu enää. Mä heräsin, kun aurinko paistoi suoraan tähän riippumaton kylkeen ja lämmitti. Ja oli tietysti kirkasta, niin havahduin siihen aamulla. Sen jälkeen pilviä rupesi kerääntymään taivaalle ja aurinko olikin pilvessä jonkun aikaakin tuossa välissä, mutta nyt se taas pilkistelee tuolta. Illalla oli aika vahva iltarusko ja mehän tiedetään, mitä siitä sanotaan seuraavan päivän suhteen, niin saas nähdä, tuleeko vettä tänään. Nythän on siis reissun 3. päivä ja niin kuin puoliväli. Ja Äälisjärvelle olisi 4 vai 5 kilsaa Linnuntietä tästä, mutta siinä välissä on iso ja sokkeloinen iso Rovijärvi ja kävelymatka sitten Äälisjärvelle on jotain ihan muuta kuin se 4 tai 5 kilsaa. Ja mä mietinkin tässä, että mä varmaan en mene niin kuin tämän pidemmälle erämaahan, että mä kävelen näitä Rovijärven rantoja tämän päivän tässä ja siirrän leirin johonkin muualle tässä ja käännyn sitten takaspäin, ettei tule liian kiire sinne tielle päin mennessä. Mun päivämatkat on nyt ollut tosi lyhyitä täällä, että toi maasto on vaan niin semmonen erilainen ja hidaskulkunen ja semmonen sokkeloinen. Näistä löytötavaroista muuten, niin tää taitaa olla mun edellinen löytötavara, mikä on nyt käytössä. Ja tää on pyykkipoika, minkä joku on pudottanut tonne Lemmenjoen kansallispuistoon. Nyt tää pitää mun riippumaton hyttysverkkoa ylhäällä. Tässä eilen löytyneessä lasiputelissa on pohjassa tekstit dgs.pat.6925, jos nyt oikein saan selvää noista. Ja sitten on jotain pienempiä merkkejä tai kirjaimia, mistä en saa selvää. Ja mystinen öljymäinen litku täällä sisällä. Mä en tiedä, tuleeko tästä nyt mitään retkeilykäyttötavaraa, mutta voihan tämän laittaa hyllyyn muistoksi tästä reissusta. Ja edelleen säästettäviä tavaroita, mutta ei mitään roskia todellakaan. Mun tyttöystävä oli jättänyt tämmöisen lapun mun tavaroihin, missä toivotetaan hyvää matkaa ja tämmöisen punaisen lipan, joka on kuulemma rakkaudella valittu ja tällä alkaa sitten kalaa tulla. Se onkin tervetullutta, koska ei tuosta mun kalastuksesta ole taas tullut kyllä yhtään mitään. Noi oli siis laitettuna mun kattilapussiin sillä, että kun mä avasin ensimmäisen kerran kattiloiden suojapussin, niin siinä oli toi viesti ja toi lippa. Tuli kyllä hyvä mieli. Hyvä muistutus kyllä itsellekin, että tommoset eleet on tosi voimallisia jotenkin. Että se tuntuu niin tosi hyvältä, että toinen on ajatellut sua ja jättänyt tommosen lapun löydettäväksi, missä on niin kiva viesti ja näin. Että ihan yksinkertainen juttu niin toteuttaa, mutta se on niin todella iso asia se, että on niin ajatellut toista ja jotenkin tulee kyllä tosi hyvä fiilis ja sillä, että ihan suotta niin eletään paljon semmoisessa niin välinpitämättömyydessä ja semmoisessa niin aika pienillä asioilla voisi niin kumminkin tehdä tästä maailmasta vähän parempaa. Tai ainakin mun maailmasta voi tehdä. No mutta tämähän menee ihan haaveiluksi taas tää toiminta. Mä pakkasin nyt kamat ja nyt eteenpäin. Mä menen katsomaan tuohon 3 kilsan päähän. Siinä on semmonen tunturilaki kuin Rovipää, jos menis käymään siellä ylhäällä. Oho, tuolla kaukaisuudessa näkyykin jylhää maisemaa. Se menee sitten Norjan puolelle varmaan jo. Ei Suomessa ole tommosia mäkiä. Tunturit on niin semmosia pyöreitä kumminkin sitten. Jotenkin siitä muodosta vaan näkee, tai ainakin mä oon näkevinäni, että se on jotain isompaa kuin tuntureita.
Jaahas. Täällä missä just jalkaisin pystyy kulkemaan, niin joku on vissiin vaihtanut renkaita sitten. En ymmärrä, että mistä välineestä ja miksi, mutta kumminkin. Hyvin on vielä kulutuspintaa. Kuka tahansa katsastusmies tai poliisi olisi hyvin tyytyväinen vielä näihin. Mistäköhän kuormasta lienee jääneet noin. Ei ollut mitään romua siinä ympäristössä muuta, että pelkät renkaat. Olisiko mahdollista, että täällä olisi kulkenut joku jäätie joskus? Tuntuu kyllä ihan umpihullulta ajatukselta, kun tätä maastoa ajattelee, mutta jostain ne nyt kuitenkin on tullut tuohon ne renkaat. Se on selvä. On tää kyllä semmonen maasto, että morjens. Mä en pääse niinku yhdessä tunnissa täällä niinku mihinkään. Musta tuntuu, että mun aivot tekee töitä niinku vähintään kolminkertaisesti niinku normaaliin patikointiin verrattuna, kun välillä on semmosia, että pitää pitkällä matkalla niinku jokainen askel niinku katsoa tosi tarkkaan ja keskittyä niinku tosi tarkkaan, ettei tulisi mitään nilkan muljahduksia tai tämmösiä. Joo, ja sitten tää suunnistaminen täällä. Oi vitsit. Ihmisten jälkiä on alkanut nyt olla enemmän tässä. Jonkun ultralight-retkeilijän pyyhekin jäänyt siihen kuivumaan. Toi laki täytyy olla tuulipää. Joo, onhan mä tässä nyt siis menossa pidemmälle erämaahan, vaikka taisin tuossa jo sanoa, että en mene enää pidemmälle, mutta tää on nyt tämmöistä vähän niin kuin tunteen mukaan haahuilua tässä ja samoilua, että tää on niin hämmentävä tää maasto. Täällä niin kuin 5 kilsaa tuntuu niin kuin 15, että joo, en ole varmaan mihinkään superkauas menossa nyt kuitenkaan tänäänkään. Sade roikkuu ilmassa jo ja tulikin pientä ripsettä tossa jo. Toivottavasti nyt ehtisin käymään siellä katsomassa näkymät ennen kuin joku sadepilvi vyöryy sinne laelle. Rovipää. Ja tulee lyhyt visiitti, nimittäin sadepilvet vyöryy tuolta suunnasta päälle ihan justiinsa. Tolla puolella on Äälisselkä ja sen takana Äälisjärvi, mihin piti mennä, mutta en ole menossa. Näin. Laitoin tarpin taukoa varten. Pitää vähän syödä näkkäriä ja miettiä, että mitä tästä eteenpäin. Olisi tän nyt voinut kyllä vähän ylemmästi laittaa. Ärsyttävää, kun se on päälaissa kiinni.
Siis tää on nyt jo vähän niinku epätodellista jotenkin, mutta mä nyt vasta niinku tajusin, että enhän mä edes oo rovipäällä, vaan sen viereisellä mäellä. Ja se lakihan on vasta tuolla. Mä en ymmärrä, miksi mä en niinku tajunnut sitä. Mä olin jotenkin sekaisin vissiin tosta suunnistamisesta ja sitten kun oli toi sateen uhka siinä jo päällä, niin mä keskityin vaan siihen, että ennen sadetta nyt käymään tuolla ylhäällä. No, tää meni nyt näin. Tää omituinen maasto on saanut mut ihan sekaisin nyt. Yrittääkö se eksyttää mut jotenkin tänne niinku lopullisesti? Mä en löydä pois täältä kohta, jos tämä meno jatkuu. Sade on ehkä pikkusen rauhoittunut tässä, mutta mikään ei viittaa siihen, että olisi joku ohimenevä kuuro tämä, että koko maisema näyttää samalta harmaalta sateelta ja pitää kohta vaan laittaa sitten tarppi kasaan ja reppu selkään ja lähtee sateeseen. Mä en nyt tiedä tällä hetkellä, että mihin mä tästä meen, mutta tuossa on noita järviä vaikka kuinka paljon, niin mä menen johonkin järvelle, jossa mieluusti olisi tulipaikka, niin saisi sitten vähän lämmittelytulia tehtyä sadepäivän päätteeksi ja sillä lailla. Täällähän saa tietysti tehdä tulet ihan mihin vaan, mutta en mä mieluusti tekisi mitään uusia mustia jälkiä tänne, kun noita olemassa olevia nuotiopaikkoja on kumminkin niin paljon. Siellä se rovipää vasta on. Hupsista. Tuolla iso rovijärvi jatkuu tommosena pitkänä muotona vielä tonne kauas. Taitaa vähän kirkastaa tuolta lännen suunnasta. Tuuli tulee sieltä, niin jonkunmoinen mahdollisuus, että se kirkkaus tulee tännekin vielä sieltä. Kai mä voisin palata alas tonne Rovijärvelle sitten. Siinä oli paljon nuotiokehiä siinä rannalla, mitä näin, ja etsiä sieltä leiripaikkaa ensi yöksi. Joo, mä tulin alas tänne Rovijärvelle ja vastaranta on tuommoista kuumaisemaa. Se on sitä Äälisselän reunaa tai alkua tai mitä lie. Tässä on syvää vettä. Tiedän vaikka joku kala uiskentelisi siellä. Tuohon suuntaan on järven selkää. Ja täällä onkin kuljettu jonkun verran tuossa selkeä polku rannassa. Ihan tässä rannan tuntumassa on nuotiokehä. Hyvä. Ja sen vieressä vähän matkan päässä sitten on sopivat riipparipuut. Loistavaa. Nuotion lämpö tuntuu aina niin hyvältä sateen jälkeen. Jonkun verran kumminkin kertyy kosteutta vaatteisiin ja se tuntuu iholla semmoisena viileytenä, niin kun tulee toi lämpö, niin sillä Mulla on täällä riippumatto jo viriteltynä ja tarppi. Hyvä järvinäköala tuosta riippumatosta.
Tässähän on kuulkaa asiat oikein hyvin tällä hetkellä. Nuotio lämmittää mukavasti, on kahvia. Pasta carbonara-keitto on kohta valmista. Ei ole huolen häivää tällä hetkellä. Ilta on täysin tyyni ja poutainen, hiljainen ilta. Yllättävän pitkään on niin kuin nähnyt tuonne järven vastarannalle kallion seinämää, kun on tässä katsellut, mutta nyt se alkaa olla vaan tommonen musta varjo tuolla. Pimeys laskeutuu. Mä oon tässä istuessa ihmetellyt, miten erilainen niin kuin maasto voi olla järven eri rannoilla, koska mä istun nyt mäntymetsässä, missä on ihan vahvoja puita, ei ole koivuja juuri lainkaan tässä. Sitten tuolla vastarannalla tyyliin, mitä tonne nyt on 100 metriä, niin siellä on ihan erilainen, siellä on tommonen niin kuin arktinen, paljas kivikko, tommonen maasto ja sitten jotain koivuja kasvaa siellä täällä. Ihan erilainen niin kuin, tavallaan tommonen ympäristö siellä. Että se on joskus pienestä kiinni näköjään, kun tuossa on järvi välissä, niin vaikuttaa noin paljon sitten tuohon, että mitä siellä kasvaa. Huomenta. Aamu valkeni aurinkoisena, mutta sitten vyöry semmonen paksu sumu kaiken päälle ja se nyt meni vähän jo ohi tässä, mutta tommonen harmaus jäi kuitenkin siitä. Mä en olekaan nyt hetkeen vissiin näyttänyt tätä mun reittiä, niin tosta hiekkapiitseiltä Vainosjärven harjun kupeestahan mä lähdin. Ja vähän matkaa tulin polkua, mikä kiertää Vainosjärveä, kunnes käännyin sitten näitä lampia kohti kaakkoon ja seurailin noita pieniä vesistöjä tossa sitten, kunnes tulin Kärsilän Tuulijärven rantaan. Noiden lampien välistä mä tulin, sen mä muistan, mutta muuten mä en niin tarkkaan edes muista, että mikä se reitti tarkalleen ottaen oli. Johonkin tuohon puolen välin paikkeille järveen mä suunnilleen tulin ja pidin siinä vähän taukoa. Sitten mä jatkoin edelleen täältä eteläpuolen kautta niin kuin toiselle puolelle järveä ja tossa menee Ruijan reitti. Ja sitten jatkoin siitä edelleen kaakon suuntaan, kunnes tulin Ison Rovijärven ihan pohjoispäätyyn ja olin siinä yön. Tää oli todella hankalaa tää maasto tässä välissä. Tai sitten mä vaan satuin semmosille hankalimmille paikoille. Se on hyvin mahdollista sekin, etten osannut valita parasta reittiä. Tosta mä lähdin edelleen sitten itään päin ja jostain täältä näistä vesistä yli. Ja sitten taas vähän niin kuin kaakon suuntaan. Ton jyrkänteen mä kiersin tuosta eteläpuolelta, tulin ton lammen ohi ja sitten noiden jyrkänteiden välistä nousin, mikä luulin olevan Rovipää, mutta se ei sitä sitten ollut. Siitä mä tulin alas sitten vaan tähän rantaan, missä mä tällä hetkellä nyt oon ja missä olin viime yön. Tää on tämmöistä mikrovaellusta hyvin lyhyillä siirtymillä nyt tällä kertaa. Mutta täällä Vätsärissä on se hyvä puoli, että erämaa alkaa heti sieltä maantien reunasta, että ei ole mitään isoja lomakyliä eikä valtavia laskettelukeskuksia, eikä ole paljon ihmisiä, niin erämaan tuntu alkaa heti sieltä tienposkesta. Ja sillä ei ole niin väliä, että meneekö 2 järveä vai 10 järveä sinne erämaan suuntaan täällä, että se tuntuma on hyvin sama jo siellä niin kuin ihan erämaan reunalta saakka. Nyt mä jatkan sitten Rovijärven rantaa tuonne itään päin tästä vähän matkaa ja teen semmoisen koukkauksen sitten alimmaiselle Porijärvelle ja Karekkijärvelle ja sitä kautta sitten alueelta pois parin päivän päästä. Hyvä oli nukkua, hyvä leiripaikka taas ja kiviriinki aivan tuossa vieressä, niin kaikki palvelut mitä tarvii. Teltan paikkoja täällä olisikin sitten paljon vähemmän, että nyt jos ajattelee tätä reittiä, vaikka mitä mä oon kulkenut tässä, niin
Kyllä aika heikkoa olisi ollut, että riippumatto pääsee oikeuksiinsa täällä. Siis puuttomiahan noi ylänkö-alueet sitten on, että sinne ei kyllä tätä sitten taas saa, että se on aina vähän semmoinen kompromissijuttu toi majoite. Senpä takia mulla on makuualusta mukana, että mä voin tarvittaessa sitten laittaa pelkän tarpin ja makuualustan. Ja tarpinhan nyt saa mihin vaan risujen varaan melkein tai johonkin keppien varaan tarvittaessa. Et jos semmoinen tilanne tulisi, niin on sitten se maahan majoittumisen vaihtoehto myös olemassa. Tuhkaa tullut jonkun verran varusteiden päälle, kun nuotio on tuossa verrattain lähellä. Ja vähän niin kuin tämmönen sola tai tämmönen tää maaston muoto tässä. Niin tuuli on mennyt niin kuin kaikkiin mahdollisiin suuntiin tässä siinä aikana, kun mä oon ollut tässä. Niin se on myös tänne tuonut savua ja tuhkaa sitten tosta nuotiosta. Ai niin, muuten eilen kun mä näin niitä renkaita siellä maastossa, niin mä tajusin samalla mikä tämä on. Tää on saksalaisen sotilaan taskumatti. Sitten kun koneet hajoaa keskelle erämaata ja pitää päästä pois, kietaset tän huiviin, Breussens Gloria alkaa soida korvissa ja jaksat kävellä 5 päivää putkeen. Siis hetkinen, mullahan on ollut nyt vähän sellaista tehotonta tää tekeminen tässä, niin sitten vaan uusin voimin liikkeelle. Ihan hullun helppo maasto tässä. Ihan tavanomainen tämmönen järvenrantapolku. Ei louhikkoa eikä suunnistusta sekoittavia kumpareita. Sen verran jäi kaivelemaan toi eilinen, että nyt on ihan pakko käydä tuossa oikealla rovipäällä. En vaan voi ohittaa sitä. En tiedä mitä siinä kyltissä sanottiin, mutta nyt on oikea rovipää. Joka suuntaan on jonkunmoista maisemaa. Lännessä näkyy Vainosjärvi tommosena kapeena viiruna tuolla. Siinä on joko ylimmäinen Porijärvi tai Kärsilän Tuulijärvi, en ole varma kumpi. Toi Pitkulainen järvi tuolla on sitten alimmainen Porijärvi ja siihen suuntaan mä jatkan matkaa tästä sitten. Se on suoraan pohjoiseen tästä. Sitten tuolla kauempana Vuontisjärvet. Siellä tuli käytyä 2019. Tuolla Vätsäri. No kyllä tääkin on Vätsäriä, missä mä nyt seison. Se on tuommoista pienipiirteistä maisemaa, suurin osa kun tästä kattelee. Tuolla näkyy sitten ne jotkut Norjan vuoret tuolla vähän kauempana, mitkä erottuu enempi sitten muusta maisemasta. Se on jotenkin sympaattista, kun kattelee tonne, tietää, että siellä on semmoista maailmanlopun louhikkoa, valtavia alueita, niin metsä kumminkin peittää sen sillä lailla kivasti täältä kun katsoo, niin näyttää niin kuin olisi tuommoista mukavaa metsää pelkästään vaan. Mä katsoin, että tästä pitäisi olla ihan järkevä reitti kohti alimmaista Porijärveä tästä vaan tuohon seuraavalle Harjanteelle ja sen toiselle puolelle. Ei pitäisi olla ihan kauheasti edes mitään louhikkoa niin kuin kartan perusteella. Nähtäväksi jää, mikä on totuus.
Tämä kaikki on tämmöistä hyvin tavanomaista tunturi-ylänkömaastoa. Tässä on paljon helpompi kulkea, tai niin kuin on helppo kulkea verrattuna sitten niihin maailmanlopun louhikoihin, minkä läpi mä oon tullut tuolta. Kopterimatkalla pohjoiseen. Ei ollut ainakaan pelastuskopteri. Ei mikään ihan pieni järvi, mutta eipä ole mitään nimeä tällekään siunaantunut, että ihan vaan nimetön järvi Vätsärissä. Kattokaa miten pedantti henkilö on joskus ollut tässä. Nuotiopaikka totta kai se on ihan perusjuttu, mutta sitten kun tässä on penkki, niin se on tasoittanut kirveellä tommosen niin kuin istumakohdan itselleen tohon. Ja sitten tehnyt vielä tämmöisen pikkupöydän, mikä on totta kai suoristettu vielä tommosella kalikalla, niin tämmöinen tarjoilupöytä. Sopii täydellisesti mun kissan ruokaleiville ja kaakaolle. Onpas tämä nyt hienostunutta. Tulee oikein semmoinen aristokraattinen fiilis melkein tässä ruokaillessa. Vaikkakin tähän tilaisuuteen pukukoodina on hielle haiseva vaelluspaita ja kuolemalle haisevat vaellussaappaat. Seuraavaksi sitten alimmainen Porijärvi. Tässä välissä on ketjuna tämmöisiä nimettömiä lampia, pieniä järviä. Tässä järvien ja lampien ketjussa on 0,5 kilometriä pisin väli kahden vesistön välillä. Niitä on aika tiuhasti täällä. Alimmainen Porijärvi. Tässä järvessä on tämmöinen pitkä niemi, mikä melkein jakaa kahtia tämän koko järven. Niin mä menen sinne niemen nokkaan katsomaan, olisiko siellä mulle jotain mukavaa leiripaikkaa. Tässä niemessä on aika kulkemattoman näköistä, eikä ole mitään nuotiokehiä eikä mitään erikoista jotenkin. Oho, aurinko tuli vähän esille tuolta pilvien takaa. Ensimmäistä kertaa sitten 7:30 aamulla. Silloin paistoi aurinko kirkkaasti, mutta sitten tuli semmoinen sumu, mikä niin kuin jyräsi koko maiseman yli. Ja sitten vaikka se sumu hälveni, niin se jätti semmoisen niin kuin paksun pilvipeiteharmauden, semmoisen, niin kuin, että ei ollut mistään kirkkaasta
ilmasta enää tietoakaan. Nyt kirkastuu kyllä selkeästi. Aivan on hiljasta ja rauhallista. Tai siltä se oikea luonto kai tuntuukin niin kuin ihmisen näkökulmasta. Ehkä nyt kun on muutaman päivän ollut tässä tämmöisessä luontoympäristössä niin kuin yötä päivää, niin ehkä se alkaa niin kuin enemmän jotenkin pureutua sillä. Tai nyt jotenkin tuntuu niin kuin enemmän pysähtyneeltä ja hiljaiselta kuin tähän saakka. Tuolla vastarannalla näkyy tommosia hiekkarantakohtia. Eiköhän siellä ole sitten nuotiopaikat ja muut. Mä taidan siirtyä vielä sinne, kun ei tässä nyt niinku mikään viittaa siihen, että täällä mitään ruuhkaa olisi. Että ei ole varmaan muita kulkijoita liikkeellä oikein. Iltatulia varten. Nyt tässä vaiheessa voisi tehdä keittimellä kahvia. Tosi nätti ilta tuli kyllä. Mä odotin pikemminkin sadetta, kun jotenkin pilvet tuntui laahaavan niin alhaalla pitkin päivää ja oli ihan semmonen tunne, että hetkenä minä hyvänsä voisi tulla vettä. Mutta ei tullut, vaan tuli kaunis aurinkoinen ilta. Kyllä mä laitan ton nuotionkin ihan kohta, nyt kun aurinko alkaa laskea, niin yllättävän viileätä tulee. Nyt on ollut paljon viileämpi päivä. Onko toi nyt vähän yliampuva yhdelle ihmiselle? Tarkoitus on tietenkin, että se palaisi pitkään eikä niinkään, että se palaisi jotenkin tosi isosti tossa. Kyllä kai tommosen nyt kerran kesäkaudessa voi tehdä tommosen kantotulen. Hyvin se ainakin antaa lämpöä.
perinteikäs carbonara-keitto tarvitsee arvoisensa nuotion, minkä lämmössä se valmistetaan. Tämä on muuten tasan viimeinen vaellus, minkä mä teen tommosilla puuro- ja pastaruuilla. Mä päätin tänään aikaisemmin. Tai ne puurot ainakin lähtee, niillä ei ole niinku mitään virkaa niinku aamupalana. Että jotain proteiinipitoista tai jotakin niinku semmoista tukevampaa, niinku rasvasempaa tai jotakin pitää ainakin nyt kokeilla seuraavaksi. Vois muutenkin nyt palata siihen, kun mulla oli ennen aina itse kuivatut lihat mukana ja näin. Niin nyt mä oon vaan niinku mukavuuden halusta lipsunut tommoseen niinku markettiruokaan. Ei se nyt siis, ei noin niinku huonon makuisia mun mielestä niinku välttämättä ole, mutta siis se, miten se niinku ravintona toimii tämmöisessä, niin ei ole nyt oikein ollut mun mieleen kyllä. Niin siis valmista ruokaahan kuivataan myös, ei pelkästään niinku ruoan aineksia, mutta mä en ole semmoista tehnyt itse asiassa koskaan, mutta nyt mulle tuli mieleen, että voisi tehdä vaikka tomaattista jauhelihakastiketta, paljon valkosipulia, kunnon mausteet siihen, tekisi sen ihan valmiiksi ja sitten kuivaisi sitä ja ottaisi sitä vaellukselle mukaan. Sitten menisiköhän sen kanssa joku mummonmuusi, semmoinen pika, tai mitäköhän sen kanssa sitten olisi, mutta kumminkin mä luulen, että se kastike ja se voisi olla kyllä todella kova juttu niin kuin tämmöisissä olosuhteissa. Joo, kyllä se on nyt päätetty, että nämä tämmöiset pussipastat ja muut saa lähteä. Varsinkin se puuro. Ihan kuin olisi syksy tullut yhdessä yössä. Oli nimittäin todella kylmä yö aikaisempiin verrattuna. Noi aikaisemmat yöt on ollut semmosia niinku kesäyön tuntuisia, että mulla on ollut makuupussi vaan peittona ja välillä mä oon ollut jotenkin näin niinku kädet pään takana riippumatossa siellä sillä älä leveästi. Nyt ei ollut puhettakaan mistään semmosesta, että piti mennä tiukasti makuupussin sisälle ja vetskari ylös saakka kiinni ja käpertyä sillä niin kuin talvisesti sinne, ettei naama jäätyisi nukkuessa. Oli vähän erilainen yö kyllä. Mutta ihan lämmintä oli sitten, kun sai just vetskarit kiinni ja käpertyi sinne, niin ei mitään ongelmaa siinä. Kylmästä yöstä huolimatta päivä näyttää lämpenevän kyllä mukavasti, että sumu hälveni ja aurinko paistaa nyt siniseltä taivaalta ja lämmittää oikein mukavasti. Hienoja revontulia oli illalla. Semmoisia kapeita nauhamaisia juovia, semmoisia ketunhäntiä ilmestyi vaan taivaalle yhtäkkiä. Ja ne ylitti niin kuin koko taivaan kannen semmoisena nauhana ja ne ilmestyi vaan yhtäkkiä ja oli tosi kirkkaan vihreitä. Ja sitten ne päät vähän niin kuin leveni ja lepatti sillä lailla kauniisti. Oli tosi hieno seurata sitä kyllä. Oli tosi hyvä päästä näkemään taas niitä. Ja matka jatkuu. Tässä on tämmöisen kannaksen takana järvi tai vesistö kumminkin, jossa on sitten kapea kohta, mistä pitäisi päästä yli ja mä tähtään siihen.
Siinä mä tulin samalla nyt sitten Vätsärin erämaa-alueelta ulos. Se vaan ei täällä maastossa näy niin kuin mitenkään, että jos ei kartasta kattoisi ja näkisi rajoja, niin ei tietäisi mistään. Mä oon varmaan yhden yön vielä maastossa nyt sitten. Mulle tulee niin kuin 6 yötä sitten kaiken kaikkiaan maastossa ja mä menen niin kuin päivää aikaisemmin sitten tielle kuin mitä olisi mahdollista olla, mutta tämä reissu on nyt kumminkin hahmottunut niin kuin tämmöiseksi, niin en mä varmaan rupea sitä niin kuin viivyttämään mitenkään erityisesti tossa sitten. Mutta katsotaan, tässä on aikaa vielä, miten tää tästä kehittyy. Mun mielestäni tämmöiset vaellukset ei ole sen parempia, mitä pidempiä ne on. Et ei se niin kuin mene sillai. Määrä ei korvaa laatua tässäkään asiassa. Se on nykyään muodikasta tehdä kauhean pitkiä vaelluksia ja sillai, mutta mä henkilökohtaisesti en ole mitään paussa täällä. Että mä tykkään lähteä reissuun, mä tykkään olla reissussa ja mä tykkään palata kotiin, että jokaisella reissulla on vähän niin kuin semmoinen oma elämänsä tietyllä tapaa sitten, että minkälainen siitä muodostuu. Pisin vaellus, minkä mä oon tehnyt, niin se kesti 23 päivää. Mulla oli niin kuin 4 viikoksi ruokaa, siis kaikki kerralla mukana rinkassa. Ja se reissu kesti sitten lopulta 23 päivää. Ja se oli tosi opettavainen reissu, mutta se ei ole likimainkaan mun paras vaellukseni. Parhaat muistot vaelluksilta voi joskus olla semmoisia niin kuin pieniä elämyksiä, niin kuin yllättävän pieniä asioita. Siis sit joskus vuosien päästä, kun niitä niin kuin miettii, palaa mielessään johonkin reissuun, niin saattaa muistaa jonkun auringonlaskun Viintilätunturilta katsottuna. Tai joku reitti voi olla niin hyvä jollain reissulla, että se jää niin kuin tavallaan päällimmäisenä mieleen se, että no olipa hyvä reitti sillä ja sillä alueella ja näin, että joskus se paras muisto voi olla sekin, että joku reissu on päättynyt, että tulee se niinku helpotus, että onneksi tämä on ohi. Niitä nyt on aika vähän kuitenkin. Täällä vaelluksilla eletään oikeita tunteita ja se skaala voi joskus olla laaja. Vitsi, näitä lampia on niin paljon täällä. Tuolla on muuten nyt vähän enemmän ruskaa koivuissa tuolla vastarannalla. Kaakao ja kissan ruokatauko. Tämä on tämmöinen järvi, missä on varmaan oltu aika paljon joskus, kun tuossa on jonkun tommonen varasto tervaskantoja puiden välissä. Joku 4-5 kantoa pinottu tuohon ja kivikehiä löytyy useampi tästä. Tässä on varmaan siis kalaa tässä järvessä, ei tässä ehkä huvin vuoksi ole aikaa vietetty. Kertoisin mikä järvi tämä on, mutta kun ei tällä ole nimeä, mutta tämä on yhteydessä Antin Taimenjärveen. Olisiko nimi, niin kuin, pitäisikö paikkansa? Mä oon vähän epäillyt joskus, että Kalatonjärvessä ne kalat ehkä oikeasti on ja sitten Taimenjärvessä ei. Mutta voin olla tietysti väärässäkin. Joo, täällä mä seurailen tämmöisiä loputtoman tuntuisia järvi- ja lampijonoja eteenpäin. Ne on kyllä hyvä apu niin kuin suunnistamisessa noi järvet ja lammet. Ja niiden rantamilla menee porojen tallaamia polkuja useasti, niin pääsee pikkusen helpommin sitten etenemään, mutta ei porotkaan sille kivikolle mitään voi. Että mutta porot ei mene mihinkään umpikujaan tai sillä, että siinä mielessä on jo turvallista kyllä seurata
poropolkua. Mutta joo, kyllä täällä joka tapauksessa pitää toi suunnistaminen ottaa niin kuin ihan eri lailla tosissaan kuin monessa muussa paikkaa, että koko ajan pitää tarkistella suuntaa. Mulla on alle 2 kilometriä tässä matkaa semmoselle polulle tai Mönkijäuralle, kumpi sitten onkaan, joka menee niin kuin Karekkijärvelle, ja jostain sieltä main sitten katon leiripaikkaa vielä yhdeksi yöksi. Välillä on niin tämmöisiä helppokulkuisia ja idyllisiä rantoja, mutta välillä ihan täyttä kivikkoa ja louhikkoa, tai usein. Suunnistusvirhehän se siinä tuli vielä. Vaikka oli lampien ketju seurattavana, niin silti onnistuin menemään sivuun suunnasta, kun oli... Se oli kauhean looginen se, mitä mä seurasin, mutta kun se looginen ei aina ole niin kuin se oikea suunta. Se ei välttämättä ole sama asia. Tai ei useinkaan ole sama asia. Nyt mä tulin tämmöiselle pienelle kinttupolulle. En mä oikein tiedä mikä tää on, mutta karttaan on merkattu polku kumminkin. Ja nyt mä voin seurailla tätä. Ei tarvitse sitten olla ihan niin neuroottisena koko ajan ton suunnan kanssa. Karekkijärvi, viimeisen päivän etappi ja viimeisen yön leiripaikka. Mä nousin tämmöiselle mäelle, tästä on kaunis näköala tonne järvelle, ja kaikkein kylmin ilma ei toivottavasti sitten nouse ihan näin korkealle tänne. Tässä järvessä ei ole sinällään siis mitään ihmeellistä, tää on vaan lähellä niin kuin sitten maantietä, tämmönen niin kuin selkeästi isompi järvi tässä, ja mä vaan niin kuin valitsin tämän etapiksi tälle päivälle, että täällä ei ole sinällään mitään ihmeellistä, ei ole mitään retkeilyrakenteita eikä mitään, ainakaan mun tietääkseni. Mä laitan riippumaton ihan tuohon mettään vaan ja keittelen tikkukeittimellä kaakaota. Koirien haukuntaa kuuluu jostain tuolta päin. Tässä ollaan jo sen verran lähellä niin kuin maantietä ja näin, että tässä on varmasti vakituista asutusta. Mitään muuta en ole kyllä kuullut kuin sitä koirien haukkumista. Niin kuin mä oon sanonut vissiin 1000 kertaa tämän reissun kuluessa, niin tämä koko tieno on niin semmoista erämaista, että jos tälle paikalle tuotaisiin sillä lailla, ettei tiedä missä on, eikä noi koirat haukkuisi tuolla, niin mistään ei tietäisi, että ollaan niin kuin maantien lähettyvillä ja sillä lailla, että täällä niin kuin luultavasti asuu joitain ihmisiä tässä niin kuin lähettyvillä ja sillä tavalla, että on tää jotenkin niin kuin tämmöistä luonnonrauhaisaa seutua kaiken kaikkiaan.
Ei se koirien haukunta vissiin tullut täältä järveltä. Kartan mukaan täällä ei ole mitään rakennuksia eikä tänne tule tietä lainkaan, että epätodennäköistä varmaan, että joku asuisi täällä. Voihan sitä nyt joku olla koirien kanssa liikkeelle tietysti muutenkin, mutta että tällainen niin just yötä vasten ja niin kuin hämärän aikaan jo tollain, niin enpä tiedä. Voi olla, että se tuli vain jostain muulta järveltä tuosta niin kuin lähempää maantietä vielä sitten. Hieno on ilta. Mä oon aina tykännyt risukeittimistä siitä saakka, kun ne rupesi yleistyä joskus silloin 10 vuotta sitten vai vähän yli. Ja mulla on ollut semmonen aina siitä saakka. Ja tämmöisellä reissullahan tommonen keitin on periaatteessa niin kuin omimmillaan, kun tietää, että täällä on niin kuin paljon puita, metsää ja oksia kaikkialla ja sen kun vaan keräät oksia ja ei tarvitse kantaa polttoainetta mukana, mikä säästää niin kuin paljon sitten taas painossa, mutta kyllä mä myönnän, että tässä kun niin kuin pelkästään käyttää tuommoista tai niin kuin nuotiotulta, niin kyllä mä oon välillä tympinyt sen niin kuin hitaus tai se, että olisi kiva ottaa vaan kaasupatruunat esiin ja niin kuin keittää nopeasti vettä joskus ja sillä lailla, että mähän en siis niin kuin keskellä päivää ole keitellyt mitään minään päivänä vissiin, että vaan niin kuin aamulla ja illalla. Että päivällä en ole juonut sitten mitään kuumaa tai syönyt mitään kuumaa. En tiedä, tänään ei varmaan kyllä jaksa katsella mitään revontulia. Musta tuntuu, että mä oon tosi väsynyt ja selkäänkin sattuu. Ja taidan mennä tästä ihan kohta maateen ja laittaa silmät kiinni. Herkullista tomaatti-mozzarella pastaa. Onkohan tää nyt itse asiassa sitten mun niin kuin viimeinen tämmönen pussipasta-ateria niin kuin vaelluksilla. Tai ainakin nyt niin kuin vähän aikaan. Saas nähdä. Kyllä mulla ainakin ihan vilpitön ajatus on siitä, että panostaisi taas enemmän näihin ruokiin. Viimeinen reissupäivä valkeni harmaana, mutta kuitenkin poutaisena. Aamukastetta oli kyllä niin paljon, että kaikki kamppeet oli vähän nihkeitä ja märän tuntuisia ja välillä tuntui niin kuin ilmassa olisi ollut pieni tihkusade. Ei huvittanut kiirehtiä. Tein aamutoimet kaikessa rauhassa ja pakkasin sitten reppuni ja lähdin kävelemään viimeisiä kilometrejä kohti poistumispaikkaa Kirakkajärven tietä. Viimeisten päivien reitti meni sillä lailla, että täältä Rovijärven toiselta leiripaikalta mä jatkoin sitten itään rantaa pitkin ja nousin loivasti tonne Rovipäälle. Rovipäältä mä jatkoin suoraan pohjoiseen, viereisen Harjanteen yli ja sitten käännyin vähän tänne Luoteen suuntaan ja näitä järviä pitkin täältä sitten alimmaiselle Porijärvelle. Ja alimmaisella Porijärvellä mun leiripaikkani oli täällä tommosen suoalueen vieressä tossa. Siitä edelleen jatkoin sitten tuon kannaksen yli ja rantaa pitkin kapeeseen kohtaan, josta menin sitten yli ja jatkoin Luoteeseen päin ja tosta kohtaa ja siinä tuli taas Ruijan reitti vastaan, menin siitä yli, mutta se oli tuossa kohtaa kyllä niin heikko se polkujälki, että mä en siinä kyllä niin kuin varsinaista semmoista kulkuuraa kyllä niin kuin huomannut. Siitä mä jatkoin edelleen sitten järviä seuraillen tähän suuntaan, tossa pidin taukoa ja edelleen sitten näitä pitkin tämmöiselle polkureitille, josta sitten tulin Karkkijärvelle ja viimeinen
leiri oli sitten tuossa kohtaa Karekkijärven rannassa ja siitä sitten jatkoin polkua pitkin Kirakkajärven tien päähän.